Koska tein jotain, mihin lapsen ei pitänyt pystyä, selvisin kotilokaupunkiin, voitin Kyklopin ja ajoin Hasselhoffilla ja toin kruunun takaisin. No niin, tuo riittää jo. Joten kyllä, totta kai olen lapsi ja myös sekopää ja aivan hullu ja taljaivon tanunen. Mitäs nyt tapahtuu? Mutta ennen kaikkea minä... Hei, rauhoitu. Minä... Rauhoitu. Minä... Mitä ihmettä? Sä olet pähkinä! Sä olet pähkinä! Me ollaan pähkinöitä! Pähkinä! Ai en saa leikkiä, kun sä mua kielät voin sanoa, että ei! Se ei vaan käy, ei! Ai on mä lapsi vaan, no siihen sulle vastaan, et kiitos vaan! Kiitti paljon vaan! Siis jos sä haluut kaltaiseni olla vaan, niin muista tää, sä oot kuin mä kun sua lapsetta! Hamala bebele zibele bebele, hamala bebele zibele boss. Mä olen pähkinä! Sä olet pähkinä! Me ollaan Tanssiliikkeitä, mutta ei tässä hätää. Pähkinä! Olen vapaa! Minä vapauduin! Mitä? Rakkaat kypäräni! Hänen liikkeensä ovat liian upeita. Kypärät eivät kestä tätä rockerollia. Kaarina, tee jotain! Kaarina? Tuo oli viimeinen pisara! Neptunus, minä käsken! Tässä on isä. On paras häipyä täältä. Matsoka, tuo velho pelasti meidät. Pois alta, hölmö!